Tervetuloa takaisin FireRediin. Viime jaksossa päästiin tänne Celadon Cityin ja tässä jaksossa lähdetään tänne ylemmälle routelle. Sitten täältä tulee heti Jaska, se haluaa haastaa meitä. Se sanoi, että se oli käynyt siellä Billin talolla. Elikkäs, niin tässä jaksossa mennään tää route, olikohan tää nyt 24 vai mikähän tää nyt olisi. No en tiedä, joka tapauksessa niin tässä on ensimmäisen pitkiotto, elikkä Pidgeyn toinen muoto. Saatiin heti alkuun critical hitti, mutta ei tehnyt hirveästi kuitenkaan. Sitten Pidgeotto vetää Gustilla, mutta ei pieni onnistu kuin 9 HP:ta. Vähennetään vähän sen defense, että saadaan nopeammin sen alas. Täällä on jo aika kovat levelit siihen nähden, että mä oon pelannut pelkästään kahdella. Ja tää mun porakone on 17, ton Pidgeottokin on 17. Ja nyt vähän munkiteltiin, kun saatiin toi poisoni tolle. Kun tämän erikoiskykynä tämän porakoneen on, että jos tähän tehdään fyysinen isku, eli niin kun toi vastustajan Pokemoni osuu tähän, niin se saattaa myrkyttyä tästä kehossa olevasta myrkystä. Porakone on level 18, oppi Poison Stingin, joka on kyllä ihan turhaa jo tässä kohtaa. Jos se olisi oppinut aikaisemmin, se olisi ollut ihan hyvä. Mutta ei 18 leveliin Pokemonit ei oikein Poison Stingin mitään, kuitenkin huonoin. Varmaan näistä poison-tyypin, eli myrkkytyypin iskuista. En mä osaa näköä vieläkään sanoa näitä suomeksi pelkästään. Nyt se laittaa Abran, niitä saa tosta ruohosta ylempään. Ja sillä on pelkästään teleport, että tässä kohtaa jos sulla on niinku hiilattavaa tai sitten joku semmoinen isku, joka nostaa sun statsi, esimerkiksi jos olisi hole, niin sehän, eli niinku se huuttaa siinä ja sitten nostaa omaa ätäkkiä, niin nyt voi tehdä sen niin monta kertaa kuin jaksaa ja sitten sekin tappaa näitä kaksi vikaa instaan, kun se ei osaa tehdä mitään muuta kuin teleporttia, ja teleportti ei onnistu näissä Trainer-battleissa. Rattata yrittää vähän kiusaa sieltä quick-attackilla, mut double-kikki hoitaa homman. Rattata tippuu ihmeen pien leveliin toi. Mä en edes muistanut, että sillä on Rattata. Mä muistin, että sillä on jotain parempaa. Ja hit on Bulbasauri. Ja nyt ollaankin jo itekin 18 levelisiä ja se käyttää Sleep Powderia, että tota kannattaa varoa, että kannattaa varautua, että ostaa vähän Awakeningia mukaan, niin kuin mulla on nyt 2. Mut sitten niin kuin näette kohta, että tykkää heti pistää uudestaan nukkumaan, että nyt kun ehditään käyttää toinen pek ja se kuolis kolmannesta, niin se heittää uudet Sleep Powderit. Että se on nyt niin kuin melkein vaihettava. Vaihdetaan vesitorni peliin tai kokeillaan aikaan kerran vielä, noin. Ei oikein turha meidän ruveta munkittamaan, kun nyt se heitti vielä noin lead shieldit, eli se imee meiltä joka vuoro vähän HP:ta. Eli nyt on niinku parempi vaihtaa. Päästään kokeilemaan myös ekan kerran tätä uutta iskua, tätä Mega Punchia, joka opetettiin ennen kuin päästiin tänne kaupunkiin. Vaihdetaan se saman tien. Tekuveen vielä. Ja me ihmettelin, kun mä muistin, että mä olisin vaihtanut tässä matsissa sen Mega Punchin paikan tohon, mutta se olikin sitten seuraavassa vasta. Ja nyt se sanoi, että voitit jälleen kerran ja tällaista taas. Ja niin nyt se sanoi sen, että se kävi sen Billin talolla ja sanoi, että se oli kehitellyt sen PC-systeemin ja nyt se tulee vielä takas sieltä ja antaa mulle Fame Checker-nimisen kaman. Tuolla pystyy vissiin katsoa jotain nippelitietoa näistä pelin hahmoista, että mä en oo siihen niinku tutustunut oikein yhtään, mutta ton verran mä saan sanoa. Ja täällä on 5 matsia, joista skipattiin noin nopeasti melkein kaikki. Täältä löytyy Monkey, niin mä näytän sen nyt muuten vaan. En mä varmaan onko sit näytetty vielä, mutta että nyt ainakin on. Niin ne on ollut pelkki näitä normi Nidorania ja Kakunaa ja Caterpieta ja tällaista. Ei mitään näyttämisen arvosta. Ja Monkeykin kaatu nyt. Että tääkin on periaatteessa ihan turha, mutta että taiskohan tästä tulla leveli? Joo. 21. Eli ollaan saatu jo 4 leveliä tässä jaksossa. Ehti tässä on joku kaveri, joka antaa meille nugetin, kun se voitettiin on kaikki matsit. Sitten sen jälkeen se sanoi, että haluutko niinku liittyä rakettiryhmään ja että nyt sun on kyllä pakko, että hakkaan sinut. Että kauppiaan näköinen tyyppi jollekin rakettiryhmän
leivissä, että tää täytyy omistaa. Nyt sillä on ensimmäisen ekanssi, joka laskee mun porakoneen ätäkkiin, niin eiköhän vaiheta vesitorni. Tuo Intimidate on kyllä ärsyttävä erikoiskyky. Pakko käyttää Water Gunni, kun se on teho paremmin. Nyt se yrittää kuristella siihen, mutta että ei paljon teho. Ja noin, sinne meni ekanssi. Ensi jaksossa on ainakin niinku todennäköisesti luvassa toi sali, ellei mä nyt sählään jotain ihan mieletöntä. Joka on kyllä aika epätodennäköistä, kun tän jakson lopussa päästään Pokecenteriin siihen viereen, että se olisi niinku salin vuoro seuraavaksi. Siitä en ole varma, että päästään semmoiseen. No mä kyllä itse asiassa aika varma siitäkin tulee. Ja mieletöntä settiin meikä vetää kaiken ihan pieleen, joo. Niin eiköhän me päästä se ensi jaksossa sali. Kuitenkin ei siellä ole kun onkaan 2 vai 3 semmoista treeneriä, jotka täytyy hakata. Ja sitten se salijohtaja Misti. Ei, tuolta tuli joku jätkä ja sit käytiin tuolla ruohossa, mut sieltä ei saanut mitään hienoa. Ei löytynyt mitään kamoja. Löytyi Attract. Niin tuolta ruohossa, missä äsken käytiin, mistä ei ollut kamaa, niin sieltä voi löytää niitä Abroi, jos nyt joku haluaa. Nyt löytyy Pechaberry. Täytyy ruveta kattoo vähän tarkemmin tätä ruohoa, josta rupee löytyy noit. Sitten tältä kaverilta saadaan hyvin tärkeä leveli. Elikkä tää Rattata hoidetaan ja saadaan 22 leveli. Joka tarkoittaa sitä, mähän sanoin vissiin viime jaksossa, että tää oppii nyt Horn Attackin. Ja sitten kun tän kehittää Nidokingiksi, elikkä joo, nyt mä kehitän tän Nidokingista matsin jälkeen, niin tää oppii Trashin. Ja sit ei enää opikaan mitään hienoa, että täytyy opettaa loput TMillä. Et sinänsä vähän huono homma, mutta että ei voi mitään. Noin, nyt etetäs Moonstone täältä. Tos noit on. Ja näin, se syö sen kiven näköjään. Mitä porakone kehittyy tänne? Outoa, kun sen ymmärtää, jos se kehittyy levelillä, niin toi, että mitä porakone kehittyy, mutta että niinku itse annettiin sille toi kehityskivi ja nyt tää ei ihmettä, että mitä tapahtuu, että eikö tää nyt niinku, mä luulen, että tää ei tee mitään kivi. Niin sit tulee Nidokingi, tosi siistin näköinen ja tsekataas vähän, eikö sopii vielä Trashin, katsotaan sen jälkeen, mitä se, minkälaiset statsit sille tuli. Laitetaan ton Poison Stingin päälle, kun se on niin olemattoman huono. Mikähän sanota toi nyt oli? Siis surkea suomeksi. Laitettiin Trashi tilalle, joka on mielettömän hyvä isku. Näkyy seuraavassa matsis. Nyt tsekataas vähän porakoneen statsei. Sillä on tosi tasaiset nää, että Special Defense on vähän huonompi, mutta kaikki muut on tolleen tosi hyvin. Elikkä niinku, jos vaan opettaa kaikki TM:ää, niin kyllä tol pärjää. Niin tässä matsis ei näkynyt vielä Trashia, mä näytän vaan, että niinku, kuinka kestävä tää on tässä matsis. Siellä laittaa Onyxia ja me pystytään porakoneen ja kyllä nyt Onyxin pitäisi kestävämpi olla kuin tää, mutta että me pamautetaan siltä suoraan yli puolet HP:stä pois ja sitten tekee meihin Darklen. Ja me menetetään 3 HP:tä, ei tullut missään. Ja sinne meni Onyx. Ihme, että täällä on näin paljon näitä kaikki hikereitä ja tällaisia muita huonoja. Platinumista tuli paljon nopeammin näitä erilaisia Pokemoneja vastaan. Täältä tulee niinku, tähän asti on niinku tosi paljon ollut samanlaisia kouluttajia, että niillä on vaan joku Veetle ja Kakuna tai Keudutti ja Onyxi. Tällaista. Mut täältä tulee Slowpoke. Tää on uusi Pokemoni, se on Water ja Psychic tyyppiä. Ja silloin hyvä, onkohan nyt Defense taisi olla. Mut että meillä on niin kova hyökkäysvoima tässä Trashissä, niin se jyssähtää tälleen. Mitäs Trashissa on se hyvä puoli, että on tosi voimakas ja mut sitten tää huono puoli on se, että kun tää tekee tän 2 kertaa putkeen ja sit sen jälkeen se menee Confusiin. Skipattiin vähän ja nyt tän kun lähestyy tuolta kauempaa ja sitten toi treeneri siirtyy, niin voi hakea ton TM:n ilman tuot kuttia. Siinä on pari turhaa matsia. Napataan tuo Maria, sit oli lisää turhia matseja ja päästään tänne Billin talolle. Sitten löytyy Clefairy, joka sit sanoo, että se on Bill, se on kämmännyt jonkun
kokee ja se on muuttunut Pokemoniksi ja pyysetään otetaanko, jos mä vastasin, että ei vahingossa, mutta sit se niinku jotenkin sais suostuteltua minut näköjään tossa. Niinku aina Pokemon-peleissä eihän mulla ole mitään vaihtoehtoja. Nyt on jotain avaruusteknologiaa, en tiedä yhtään mitä sitä häkkiä tapahtuu. Siirtyy tossa pöntössä toiseen ja sit sieltä tulee tollain kaveri ulos, eikä toi on Bill. Silloin näkyy kammat ihan levellään tää. Ja nyt se kiittelee ja sit se antaa mulle tän Saint Annen tän laivalipun, jota päästään käyttämään seuraavassa kaupungissa. Ja nyt lähdetään pois. He sanoi, että se ei sinne, niin se antaa mulle tän. Mut joo, tän jakso on tässä. Nyt nää kaverit ei tapellutkaan tälle randomilla. Mut joo, ensi jakso on sit Mistin saali. Se on moro.